ja hyvää iltaa. Tänä iltana kulttuurista. Meillä on täällä studiossa tanssitaiteen erikoistuntija, koreograafi, sukeltaja Kati Noppa. Tervetuloa. Lyhyesti tämänhetkinen suomalaisen tanssitaiteen tila. Kati Noppa. Niin on. Katipa hyvinkin noppa. Niin kysymys on nyt suomalaisesta tanssitaiteesta ja sen tämänhetkisestä tilasta. Onko se kriisissä, onko se nousussa? Te koreograafina varmaan olette joutunut näkemään ja saanut kokea myöskin kansainvälistä tuntumaa. Miten Suomen tanssitaide nyt tällä hetkellä nivoutuu tuohon yleiseurooppalaiseen? Urpo Leppänen kävi Kuupassa ja löysi sieltä Tropikaanasta Sussun hienon naisen. Se joutuu, semmoista se on. Välillä joutuu, välillä ei joudu. Kuubahan on tietenkin latinalaisen... Kuuba on Kuuba. Tuo latinalainen tanssitaide Suomessa, se on hyvin jännittävä asia. Meillähän on siitä tullut jo peräti sellainen kansan huvion, jos jonkunnäköistä samba-karnevaalia ja lystiä. Mutta laajemmin ottaen, vakavamman tanssitaiteen pariin. Riittääkö meille muutama nimiä mainitsematta myöskin kansainvälisen tason koreografia ja... Jätätkö Kahilan rauhaan nyt? Jätä rauhaa. Hän tekee totista hommaa. Ei saa morkata. Niin. Tuo on aika jännä aspekti tuo linkki, minkä veditte. Linkinkö vein nyt? Ai tää on linkinvetoa. On ymmärtänyt koko jutun ihan väärin. No. Niin. Ei hätäpäiviä lyhyesti sanottuna. Ei hätäpäiviä. Ei ole. Ei ole. Luota ittees. Siinä koko juttu. No niin. Tämä nyt tanssitaiteesta näköjään tällä kertaa. Kiitoksia vaan, koreografi. Mitä näitä kiittelemään. Kiitos itsellesi. Nähdään. Kyllä se siitä.